Tässä menee Johanna Tukiaisen soitto. Aiutti. Ei kun Seppo Taasmaa. Vanessa Johanna puhelimessa. Ja Rentola Jari, terve. Terve. Se soittaa just Iskoleissa, mulla on shokista sähköisesti. Joo, onko se Johanna siinä? On. Annatko sille puhelimen? Johanna, hei, täällä on asiaa sulle. Kamala. Johanna, sulla on asia. Anna juttele Julian kanssa. Voi Julian. Okei. Halo. Halo, tässä Johanna. Ja tässä on Rentola Jari, terve. Joo, okei, niin tästä pidättänyt sen miehen, kun mulla menee hermot, mun psyyke ei kestä tätä, kun mulla on koko ajan näitä häirikköjä. No se on pidätetty tällä hetkellä, mutta kun siinä on toinenkin tekijä, mutta ei ole saatu vielä kiinni. Uhkaako sä monta ihmistä, jotka vai uhkaa mun henkeä? Joo, siis siitä mä en tiedä, mutta tää toinen nyt oli tehnyt se uhkaussoita, se oli jotenkin valokuvannut. Onnistunut valokuvaamaan sua ja silleen, että se ei kyllä enää häiritse, mutta tässä on tää toinen tekijä, niin on jossain karkuteillä. Tunnetko sellaista kuin Peltomäki Jari? Joo, Jari Peltomäki on Seiskan toimittaja. Joo, se on sun oma kaveri. Jari Peltomäki on Seiskan toimittaja, se on yksi päätoimittajia. Joo, tällainen kaveri on nyt tällä hetkellä vapaalla jalalla ja se ilmeisesti sua jollain lailla niin kuin metsästää sitten. Että... Jari Peltomäki on tekattu nimi, koska Jari Peltomäki on Seiskan toimittaja, eikä se ole rikollinen. Aha, no se voi olla joku toinenkin kaveri, mutta en tiedä siitä sitten. Ei kun Jari Peltomäki on toimittaja, ei se ole rikollinen, se on Seiskan toimittaja. Joo. Mä yritän nyt kysyä sulta tämmöisen, että haluatko sä itse nähdä tämän videon vai poistetaanko me tää, että laitetaanko me tää hävitykseen? Ei kun säilyttäkää se video, mä haluan nähdä sen videon. Selvä. Miksi te soitatte tähän aikaan yöstä? Miksi ette soita päivällä mulle? No tää on sellainen asia, mistä me soitetaan yleensä saman tien, että me luultiin, että sä oot Suomessa. Olette pidättänyt tänään sen äskeisen miehen. Itse asiassa puoli tuntia sitten, 45 minuuttia sitten. Ei, sillä on joku hullu video, mikä sä oot tehnyt musta vai? Joo, ja sit Mä haluan nähdä sen videon, älkää hävittäkö sitä. joo. Ja sit se on ilmeisesti sun asuntoa yrittänyt tänään aiemmin pyrkiä. Jaa, mihin asunto? Mulla on monta asuntoa. Mihin asunto? Helsingin keskustasta on joku asunto, kerrostalo ilmeisesti. Ei vittu. Mistä sä oot saanut se osoitteen? Sitä mä en tiedä ollenkaan. Ei oo mulle tollasta tietoa tullut ja sit... Jumalauta. Sitä... Mä en oikeesti, mä muutan kohta Suomesta pois. Mä oon tällä hetkellä Etelä-Ranskassa, mä lähden seuraavaksi Miamiin. Mä en tuu, mulla tulee semmonen olo, että mä en tuu enää Suomeen. Mulla ei ole siellä miestä, mulla ei ole siellä töitä, paitsi mulla on oma yritys, mutta siis mulla ei ole siellä mitään. Kaikki hyvännäköiset naiset savustetaan ulos siitä maasta. Joo, toi on ihan yleistä Euroopan maissa, ettei se...